parhaan ehdotuksen, niin mä lähetän tämän tuotteen sitten sinne osoitteeseen, mitkä on yleisimmät kolme käyttökohtaa, mihin mä käytän endoskooppia. Moi! Tää lienee kaikille tuttuakin tutumpi työkalu. Tämä on peili. Ja tähän on autoteollisuudessa käytetty niin kuin tarkistuksiin ja muihin pitkän aikaa. Ja tää on näppärä tuolla moottoritilassa. Mutta tänä päivänä tähän on tullut myös toinen työkalu, joka melkein jokaiselta korjaamolta varmaan löytyy. Ja se on tässä. Kyseessä on endoskooppi. Tää on Vevorin tekele. Ja ne lähetti mulle testiin tämän laitteen. Mulla on endoskooppi ollut käytössä tässä jonkun aikaa. Mulla on tommonen teollisuuteen tarkoitettu endoskooppi, joka on aika paljon kalliimpi. Mutta tää on nyt sen hintainen laite, että tätä pystyy kuluttajakin käyttämään. Avataan sitä ja katsotaan, mitä tältä paketista löytyy. Kyseessä on mun oma auto, että uskallan tän tässä avata. Mutta ei nyt ole mikään paras pöytä kyllä kieltämättä. Eli tämmönen paketti. Ja aika tyylikkään näköinen on ainakin. Mitenhän tää toimii? Täältä löytyy näyttöpääte. Latauskaapeli. Ja itse kone. Mä luulen, että me pärjätään näillä. Noin, laitetaan näyttö kiinni. Pystyy kallistelemaan tästä vähän se. Ja se mikä näissä on näissä endoskoopeissa nyt sitten se mullistava tekijä näissä nykylaitteissa on se, että nämä päät on taipuvia näissä. Eli tässä on nyt varmaan tämmönen. Tämä on 6 mm putki tässä. Tämä mahtuu kyllä niin autoissa lähes joka paikkaan, tai ainakin useampiin paikkoihin. Mutta se mikä tässä tekee niin kuin käytännöllisen, niin me saadaan tungettua tämä reiästä sisään ja sen jälkeen kurkattua jopa ympäri. Ja mä näytän tuossa kohta jotain näyttökohteita, että mihin sitä pystyy käyttämään. Mun kuvasta yllättävän selkeä. Pistetään tuosta nauhoitus päälle. Täällä tuli muistikortti mukana. Eli tämmöisellä resoluutiolla. Näissä on silleen, että tuo resoluutio niin sitä ei pysty nostamaan kauhean tarkaksi, kun tämä on kuitenkin suhteellisen pieni täällä tämä itse kameran linssi, niin se ei ole mahdollista, että se on kauhean tarkka resoluutio siinä. Seuraavaksi mä näytän, että mitkä on yleisimmät kolme käyttökohtaa, mihin mä käytän endoskooppia. Kaikista yleisin käyttötarkoitus tämmöiselle endoskoopille on mun mielestä vuotojen etsintä esimerkiksi täältä konehuoneesta. Eli yleensä peilin kanssa pitää öljyvuodot ja vesivuodot katsella tuolta yläkautta, mutta sehän asettaa rajoitteet, kun me ei päästä esimerkiksi tuonne koneen taakse. Ja mulla on nyt hyvä potilas tässä näin. Tää on tämmönen GT-passatti, minkä mä ostin firmalle ja tästä tuli viime lauantaina videopihalle. Niin mä vaihdoin tähän ne päivitetyt tiivisteet tuonne mekatroniikkaan. Ja samalla kun mä vaihoin sitä, niin mä huomasin, että siellä oli pikkunen alkava vesivuoto tullut tonne alas vaihteiston ja moottorin välistä jostain karkeasti. Se tulee moottorin jäähdytysnesteen puolelta, koska toi hybridipuolen jäähdytysneste on oikeastaan ylitäytetty tässä tällä hetkellä. Ja siinä on sinetti paikalla ja toi on pikkusen vajonnut toi moottoripuoli. Ja sieltä alta ei päässyt näkemään, että mistä se vuoto tulee. Ja nyt ei oikein tästä päältäkään suoraan. Mutta kun meillä on tämä endoskooppi, niin me pystytään lähteen täältä takakautta sitten tätä tutkimaan. Ja tuolla näkyykin sitten jo heti jotain märkää. Se näytti tulevan täältä jostain vesipumpu. No siinähän se on. Eli tästä mä pystyn näkeen tonne. Mä katson siis tällä hetkellä näin itseäni kohti tällä kameralla. Ja mä nähdään, että tuolta vesipumpulta tulee toi vesivuoto.
valaistuksen säätö on aika hyvä tässä kamerassa, että sen saa kyllä näyttää just siltä kun tarvii. Mutta esimerkiksi tällä lailla niin vuotojen etsintä on todella helppoa. Sitten toistaiseksi useiten tämmöistä endoskooppia, jos ei mitään vuotoja etitä, niin sitten yleensä syystä tai toisesta on tarve katsoa tuonne moottorin sisään, että miltä siellä näyttää. Tulpareiästä täällä saadaan aika hyvä näkymä. Ja mä näytän seuraavaksi, että mihinkä tämä kamera pystyy. Sitten meillä on ykkössylinterin tulppa irti. Se lähti vähän kevyemmin kuin siinä konerikkovolkkarissa silloin, mistä täällä on video aiemmin. Siitä semmoisia kuulumisia, että soitteli asiakkaalle viime viikolla ja siitä epäillään, että siinä on toi suutin aiheuttanut sen rikon, mutta ei ollut pystytty vielä ainakaan toteen merkkiliikkeestä. Ja siitä tulee nyt vähän laajempi päivitys, sitten me tehdään siitä oma video asiakkaan luvalla siinä kohtaa, kun kaikki on selvinnyt siitä, että kuka korvas ja mitä korvas. Mutta autohan oli tuotu Ruotsista, niin siinä oli tämmöinen maahantuoja tekninen seikka, että maahantuojahan on sitä autosta vastuussa, mutta palataan siihen myöhemmin. Katsotaan tuonne ykkössylinteriin, miltä siellä näyttää. Päästäisikö me tosta sinne sisään? No niin. Ykkönen sattuu olemaan alhaalla sopivasti. Ja no tää on tämmöiseksi 1/4 TSI-moottorin männäksi, niin itse asiassa aika hyvän näköinen, että jos pystyy osanumeron lukeen tosta männän päästä, niin silloin on ainakin tarkka kamera ja ei se ihan älyttömän huonossa kunnossa ole se pyttykään. Oho, siis oikeesti. Tämähän on ihan pirun asiallisessa kunnossa. Siinä on imuventtiilit. Ei mitään ongelmaa. Ihan kirkka pakoventtiilis pikkusen karstaa, mutta todella hyvän näköinen niin 195 000 ajatuksi sylinteriksi. Ainakin paljon paremmin, mikä tässä silloin oli siinä edellisellä videolla. Mut joo, tolleen pystyy tarkistamaan esimerkiksi sylinterien kunnon autosta endoskooppikameralla. Ja sitten näissä mun hommissa se kolmas kohde, niin näitä vaihteistoja tulee jonkun verran täällä meillä laiteltua, niin niiden sisälle katsominen on vähän hankalaa ja jos pitää tehdä jotain diagnoosia vaikka tuommoista seitenvaihteista kuivakytkimestä, niin se aika usein se siirtohaarukan laakerointi pettää, niin purkamatta vaihteistoa, niin tällä vehkeellä pääsee aika hyvin kurkkaan, että miltä siellä näyttää. Tai ei tarvitse purkaa kuin vain osa siitä vaihteistosta. Tässä meillä on tämmönen Skodan DQ381 laatikko ja tää oli semmonen, että se asiakas oli vienyt tän korjaukseen ja siellä oli ensin tuomittu mekatroniikka, ei tullut sen vaihdolla kuntoon ja sitten oli tuomittu koko laatikko ja se kysyi, että haluaisinko mä tän vanhan laatikon ja sitten no mä otin tän tästä esiin, niin tästä nyt näkee heti jo sitten, että tosta puuttuu yksi vaihteen siirtäjän asentomagneetti. Tuossa on asentomagneetti tuolla ja tuossa pitäisi olla. Pyörintänopeusanturit mittaa tuossa, ykköskytkimä nopeuksia ja kakkoskytkimän takana olevia nopeuksia, mutta siis se pointti nyt tässä videolla, niin tänne laatikkoon pystyy hyvin kurkkaan sitten tämmöisellä endoskoopilla ja täältä pystyy sitten tekee vähän analyysiä, että mistä se palane on. Tuolla näkyy laakeroinnit, että ne on niinku ehjät. On ainakin tuossa vaihteen siirteellä. Ja sitten saman voi tehdä tänne ylemmäs. Ja nyt tässä alkaa vähän kaipaa, että voisi olla pikkusen pienempi tämä skooppi tai tää letku, mutta pystyy siis ihan tällä tarkkuudella katselemaan, että missä kunnossa synkrotoi ja eipä tonne laatikon sisään ilman tämmöstä kyllä näkisi. Mielestäni varsin hyvä työkalu. Tosta meiltä puuttuu palanen, tossa pitäisi olla se vaihteen siirteen asentomagneetti kiinni. Sen pitäisi sitten tulla tähän aukkoon, mutta
ei nyt tässä tapauksessa tietysti tule. Mutta voidaan sitten katsoa vaikka tästä osanumeroja, tilata tuommoinen vaihteen siirtäjä 0BH311559C Ekko 10. Tämä no, C on siis tuo Ekko 10, joku muu. Se on viimeinen numero. Tämmöisen vaihteen siirtäjän kun tilaan, niin sittenhän mä saan tästä jo ehjä laatikko. Mä potan tuon tuosta ylös. Varsin hyvä kampe. Ammattikäytössä ehkä kaipaisin yhtä ominaisuutta lisää, että tämä pää kääntyisi 360 astetta. Vähän niin kuin näin. Eli tässä on sitten niin kuin ihan professional kampe, niin tällä pääsee 360 ohjataan joystickillä. Mutta kotikäytössä ihan varmasti tuo Vevori on hintalaatusuhteeltaan 10 kertaa parempi, se on 10 kertaa halvempi kuin tämä. Ja voin aidosti kyllä suositella tämän hankkimista. Tälle kyseiselle laitteelle mulla ei ole sinänsä käyttöä. Mä pistän sen tosta pakettiin ja kommentoin tuohon alle, että mihinkä käyttöön sä tarvisit tämmöstä, niin mä laittelen tuossa viikon sisään sitten mielestäni parhaan ehdotuksen, niin mä lähetän tämän tuotteen sitten sinne osoitteeseen, eli kommenttia alle ja jaa video kavereille, niin sillä pääset mukaan sitten kilpailuun. Hei, laita kanava tilaukseen, päivitellään vähän noista projekteista tässä jatkossa, että mitä tässä on ollut, miten menee niiden konerikkojen kanssa ja muuta. Ja sitten tässä tapahtuu paljon asioita, mulla on nykyään jo 2 työntekijää täällä, että hommat menee eteenpäin. Nähdään. Moi!